sisältä. 7. Hae pitkä oikein hidas, kirraa. 7. Vasen täys 6, nyppy oikea laita täys 7. Huomio, vasen täys miinus, jarru 7, oikee, nopea tiukka, pidä 3, vasen tosi hidas, mene sisältä, aukee vähän. 100. Vasen K tiukka, käännä 120. Hae oikee nopea tiukka, aukee yli nypyn. Jatkuu pitkä nyppy keskeltä, oikee eri, jarru 6, pitkä vasen hidas tiukka. Siis pitkä vasen hidas tiukka, 7. Hae nyppy oikee hidas mene. Kirraa vähän käännä, siis hidas mene kirraa vähän käännä, 6. Oikee nopee. Käännä 150 yli. Lyhyt oikee eri mene ja pidä. Jatkuu pitkä nyppy oikea laita, 3 vasen nopee aja. Varo ulko, 310. Vasen K tiukka käännä. Jatkuu vasen eri yli nypyn. 200. Nyppy täys 7. Vasen eri 7. Lyhyt vasen eri yli nypyn käännä 7. Oikee täys yli nypyn 7. Nyppy oikea laita täys jarru 8. Vasen nopea tiukka. Pidä 5. Oikee hidas. Pidä. Heti vasen nopee. Mene. Lyhyt oikee, loiva aukee yli nypyn käännä 8. Huomio, varo pirun pitkä oikee, nopee mene, aukee vähän. Jarru 3 pitkä vasen tosi hidas mene. 4. Oikee tosi hidas käännä. 120. Oikee nopee yli nypyn käännä. 6. Vasen oikee täys yli nypyn. Jatkuu pitkä oikee, täys 150. Huomio, varo, hae nyppy vasen laita, jarru 4, oikee. Nopee tiukka, pidä 3. Vasen nopee tiukka, käännä. 7. Pitkä oikee, nopee tiukka. Pidä 4. Vasen nopee tiukka.